Very good evening from Finland. Oikein hyvää iltaa kaikille. I am Tuija Robbins, olen Tuija Robbins, and this broadcast is coming in English and in Finnish. Tämä lähetys tulee suomeksi sekä englanniksi. We warmly welcome you to participate into our ASK project for asking help for humanity. Toivotamme teidät kaikki tervetulleeksi ASK-projektiimme, jossa pyydämme apua ihmiskunnalle. I was just thinking that even though we have been continuously talking about our human condition and also we have been meditating upon the message of Master DK, what he has been telling us, I think it would be again good us to just pause and remind ourselves, why did we born? Why did we all born at this time? What is our purpose? Ajattelin, vaikka olemme monta kertaa jo puhuneet tämän projektimme aikana ja viitanneet mestari DK:n viesteihin, miettiä hetken aikaa sitä, miksi me synnyimmekään, mikä on meidän syntymämme tarkoitus. When this impulse was coming, that starting this kind of project because of this, the terrorist attack in Paris and this unstable situation everywhere, I personally couldn't think how rich that project would personally be. Kun se impulssi tuli silloin Pariisin terrorismi tapahtuman jälkeen ja näiden muiden uhkakuvien jälkeen, en itse henkilökohtaisesti osannut oikeasti ajatella, kuinka rikas tämä koko prosessi olisi. Some kind of a new type of love has been invoked. Jonkunlainen uuden tyyppinen rakkaus on kutsuttu esiin. One sees that we are really the same everywhere. Todellakin tulee ilmi se, että me olemme kaikki joka puolella samanlaisia. Everywhere, in every single corner we have had great challenges and problems throughout the centuries. Joka puolella, miltä tahansa maailmankolkkaa tarkastelemme, kaikkialla on ollut haasteita ja kaikenlaisia vaikeuksia voitettavana. We see that the humanity has not been reaching the balanced point. It's not yet in harmony. Me näemme myös, että ihmiskunta ei ole vielä saavuttanut minkäänlaista tasapainopistettä ja harmonia ei vielä ole saavutettu. But then when we started to collect some images from the countries, we see that how enormously beautiful is our planet. Siinä vaiheessa, kun haluamme kerätä jonkinlaisia muutamia kuvia jokaisesta maasta, voi todeta, että mitenkä mahdottoman kaunis on meidän planeettamme. The richness in that sense that we can see through the nature and we can see different kinds of people and different traditions and all of that how enormously beautiful that is. Me voimme nähdä luonnon kautta ja ihmisten erilaisten kulttuurien kautta, kuinka mahdottoman kaunista kaikki on. I think that there is only few things that we would need to let go. Luulen, että on vain muutamia asioita, mitä meidän tulisi antaa mennä. It is something the corruption of the right human relations and all this negativity and violence. But when we study the cultures and the essential idea of whatever group, we just see that how enormously valuable that is.
ainoastaan negatiiviset asiat, ihmisarvon korruptio ja kaikenlainen väkivalta, mutta kulttuurisesti kuinka kaikki on todella arvokasta. And it is also very fascinating to see all kinds of things what in humanity has been developed. Ja kaikki tuo ihmeellinen erilaisuus, mikä on ihmiskunnassa kasvanut. And yet when we look through that, we still find this one key thing, one thing, that we all are humans, all of us we have been called by name by the great God. Ja jokainen meistä on kutsuttu nimellä suuren Jumalan taholta. Ja jokaisella on tarkoitus. So we, from whatever culture we are coming, let us take that richness of our own culture and bring forth it with the invocation of spiritual values and this perseverance of the values, the spiritual values on earth. Me itsessämme koittakaamme tuoda mistä tahansa ryhmästä tulemmekin tuo henkinen arvo, tämän ryhmän henkinen arvo, ja sitten kutsua myöskin tuota henkistä arvoa säilymään maapallolla. And also to bring forth the plan of hierarchy, ja tuodaksemme hierarkian suunnitelman. So when we today talk about Albania, we have had already several countries around this area. Albania has neighboring countries, Kosovo, Serbia, Greece, Macedonia and Montenegro. Me olemme jo puhuneet tästä alueesta hyvin paljon. Albanian naapurivaltioita ovat Kosovo, Serbia, Kreikka, Macedonia ja Montenegro. And we maybe already remember that how very, very unstable these areas has been. Ehkä muistamme jo nyt, että kuinka erittäin epätasapainoisia nämä alueet ovat olleet. So when we study Albania, we see these changes after changes after changes happening during the several thousands of years. Ja Albaniankin kohdalla me näemme uskomattoman määrän vain muutoksia monien tuhansien vuosien aikana. Albania does not have very many people, only around 3 million, a little bit over that. Albania ei ole mikään suuri maa edes väestöltään, siellä on ainoastaan vähän yli 3 miljoonaa ihmistä. And but even though it is small country, it has very rich history. Vaikka tämä on pieni maa, sillä on hyvin rikas historia. We see this is the image from satellite, and we see that the Albania is very much colored by mountains. Me näemme tuosta satelliittikuvasta, että Albaniassa on hyvin paljon vuoria. It is 70% mountainous country. Se on 70% vuoristoinen maa. Here we have an image where we can see those different sections and different ethnic groups of Albania. Tässä kuvassa näemme Albanian etnisiä ryhmiä ja kuinka pirstoutunut maa on. We have some little overview of history. Meillä on tässä pieni tämmöinen katsaus, historiallinen katsaus. So the Albania goes until so-called Paleolite times. So there are foundings, archaeological foundings and sites, many in that area. Albanian alueella on paljon arkeologisia kohteita ja löydöksiä ja historia menee paleoliittiselle kaudelle asti. There were in the 3rd century
there were like two different big groups called the Kingdom of Dardania and Kingdom of Illyria. Maybe some of you have been even reading some stories because the Illyrian kingdom was rather famous. Ja 3. vuosisadalla oli kaksi tämmöistä pääkuningaskuntaa, Dardanian ja Illyrian kuningaskunnat, ja ehkä olette lukeneetkin Illyriasta, joka on melko kuuluisa tuolta ajalta. But then in Middle Ages, Albania belonged to Rome. Keskiajalla Albania kuului Roomalle. And then 9th century Bulgaria was conquering. It belonged to Bulgarian Empire. Mutta sitten 9. vuosisadalla Bulgaria valloitti Albanian. Then again Turkey. It belonged to Ottomanian Empire. 1415. Mutta sitten Turkki valloitti Albanian ja 1400-luvulla Albania kuului Turkkiin. 17th century it became under Catholic influence. 1700-luvulla Albania tuli katolisuuden pariin. And then still it was conquered by Ottomans, ja vielä senkin jälkeen Turkki piti Albania hallinnassaan, so that it became independent 1912. Ja sitten Albaniasta tuli ensimmäisen kerran itsenäinen valtio 1912. Then we have Sun in Sagittarius, the Moon in Cancer. Silloin meillä on aurinko Jousimiehessä ja kuu Ravussa. Then Albanian's history went into communist Albania. Sen jälkeen Albaniasta tuli kommunistinen Albania 1946. 1946, toisen maailmansodan jälkeen, after the Second World War. Then we have Capricorn, Sun and Moon in Aries. Nyt meillä on Kauris, aurinko ja kuu on Oinaassa. It is interesting that 1967 Albania was proclaimed the world first atheist state. Albaniasta julistettiin vuonna 1967 maailman ensimmäinen ateistinen valtio. And then hundreds of mosques and churches were destroyed. Ja satoja moskeijoita ja kirkkoja tuhottiin. Then 1991 Albania became Republic of Albania, mutta sitten 1991 Albaniasta tuli Albanian tasavalta. Then we have Sun, Taurus and Scorpio Moon. Ja nyt meillä on sitten aurinko Härässä ja Skorpionikuu. And 1998 it became modern Albania, which has again Sagittarius Sun and Aries Moon. Ja nyt sitten 1998 Albaniasta tuli tämä tasavalta, jossa jousimies aurinko uudelleen ja sitten taas oinas kuu. So Albania became the full member of NATO 2009, ja sitten Albaniasta tuli NATOn alainen 2009, and 2014 last year Albania became the member of European Union. Ja viime vuonna Albaniasta tuli Euroopan yhteisön jäsen. Tirana is the capital city of Albania, and these are few images. Then here we saw this absolutely fantastic mountainous
image, but there are over 700,000 bunkers built during the World War and they are all over the mountains. Tässä on ihastuttava kuva, vuoristokuva, mutta näitä bunkkereita toisen maailmansodan aikana rakennettiin se yli 700 000, jotka ovat vieläkin siellä. Then when we had the Kosovo War 1999, then from Kosovo came Albanian people, refugees, back to their home country. Vuonna 1999 Kosovon sodan jälkeen Albaniaan tuli takaisin albanialaisia Kosovosta. Then when we think about Middle European and the Mediterranean areas and the character of people, it is very easily flamed up. Tuo luonnetyyppi tuolla Välimeren maissa on hyvin tulinen. So we have several kinds of conflicts between the police and folks that has been when we think about 1900s, this kind of very common view all the time. Tuo poliisien kanssa yhteenotot ja kaikenlaiset protestit ovat saattaneet juuri sen, että tällaiset näkymät oli vähän väliä tuttua. But when we think about again this history, you see a lot of remarks of the all kinds of rulers in history. Kun ajattelemme taas historiaa, ympärillä on monenlaisia muistomerkkejä näistä hallitsijoista. And here we see a little bit Turkish type of Albanians. Tässä me näemme vähän tämmöistä turkkilaistyyppistä ihmiskuvaa. A lot of them in the early history, in the beginning of 1900s. Ja tällaisia kuvia vähän 1900-luvulta. But then very also European image, the character of a people, mutta sitten hyvin tämmöinen eurooppalainen ihmistyyppi myös. Here we have still this Turkish type of, and then Albania is also very famous of its cuisine. Albania on hyvin kuuluisa keittiöstään. And here we have this Nordic type of people or children. Tässä vähän tämmöisiä niin kuin pohjoismaisen näköisiä lapsia. But Mother Teresa may be the most famous Albanian person, mutta äiti Teresa on ehkä kuuluisin albanialaisista ihmisistä. So we have a lot of castles and ruins all over. Kaikkialla on hyvin paljon näitä linnoja ja erilaisia historiallisia nähtävyyksiä. And here also from Roman time, roomalaiselta ajalta. Here is one UNESCO's World Heritage Site, Berat, ja tässä on Beratin kaupunki, tämä UNESCOn yksi maailman perintökohteista. And there is another one which is the City of Stone, ja tässä on toinen UNESCOn kohde, kivikaupunki. So this is also World Heritage Sites. And we have a lot of Catholic churches, on paljon katolilaisia kirkkoja. This is very famous Resurrection of Christ Cathedral. Tässä on hyvin kuuluisa Kristuksen ylösnousemuksen katedraali. The old monasteries, vanhoja monastereita. Also Catholic churches, vanhoja katolilaisia kirkkoja. This is the Church of the Mother of God. Tämä on Jumalan äidin kirkko. Mother Mary's Church, äiti Marian kirkko. From 13th century Byzantine
church, byzanttilainen kirkko, and then mosques, ja moskeijoita. So still, even though there was this very heavy attack against all religious signs, still there are still hundreds of beautiful churches and sacred places. Vaikka tuo viha kohdistui näihin kirkkoihin ja moskeijoihin, niin siitä huolimatta niitä on vielä satoja jäljellä. There are three main religious directions. Four at the moment. On 4 tämmöistä pääsuuntaa uskontokunnissa. Sunnis, Orthodoxes, Bektartses and Catholics. Sunneja, ortodokseja, bektartseja ja katolisia. And this image is taken last year when this 4 group were coming together to Paris after the Charlie Hebdo attack. Ja tämä kuva on otettu Pariisissa, jolloin nämä 4 uskontokunnan edustajaa tulivat yhdessä Pariisiin, kun oli tuo viimeinen terroristi hyökkäys. And here we have the image of drilling oil. Ja tässä on sitten taas öljyesiintymiä ja niiden öljyn porausta. So oil is one of the income sources, and nowadays the increasing tourism. Ja sitten nykypäivänä myös kasvaa turismi, because the enormous beautiful nature, a lot of hiking possibilities, and now because the Communist Party is not anymore in rulership, so there is more freedom to go into the countryside. Ja nyt kun kommunismi on poistunut, niin on mahdollinen lupa mennä myös muihin paikkoihin kuin aikaisemmin, eli sen tähden turismi on kovassa nousussa. We see these beautiful beaches which always attracts people. Siellä on mahdottoman pitkä linja, rannikkoviivaa, joka sitten kutsuu turisteja. And it has been rising in 10 years over 740% in 7 years. From 500,000 visitors 2005 and now 4.5 million tourists nowadays. Ja nyt 4,5 miljoonaa turisteja tänä päivänä, kun vuonna 2005 niitä oli vain 500 000. And here we see this fantastic nature. Ja tässä näemme tuota uskomattoman kaunista luontoa. And then Albania is famous of blue eye natural ponds. Albania on kuuluisa tämmöistä sinisilmäisistä lähteistään. So the water is really beautiful blue. Vesi on todella kauniin sinistä. And then the wildlife is protected, and amazingly lynx is still living in Albania when it has died almost altogether in Europe, except the north. Ja siellä elelee myös ilves, joka on suurimmaksi osaksi hävinnyt koko Euroopasta, mutta Albaniassa vielä löytyy. And then the eagle is their national bird. Ja kotka on Albanian kansallislintu. This is golden eagle. Tämä on niin sanottu kultainen kotka. Maybe we have now little idea of Albania. Toivottavasti meillä on nyt pieni kuva Albaniasta. Amazing historically and in nature-wise. Mahtavan upea maa historiallisesti ja sitten luontonsa puolesta. So let us now start to go deeper into our meditation. Ja nyt aloitamme syvemmin mietiskelymme. Breathing in white light. Hengittäen valkoista valoa.
sisään ja ulos, drawing the light down from our souls, vetäen valon sieluistamme through lower triangle, through 3 lower bodies, mental, astral, physical, and by sounding Om through each of them. Vetäen valon 3 kehomme kautta, 3 alemman kehomme, mentaalisen, astraalisen ja fyysisen, ja soinnuttaen Om jokaisen kehon kautta. Imaginatively form another triangle between you as incarnated soul, you as soul upon the higher mental plane, and with the soul of your country. Mielikuvassasi luo toinen kolmio sinusta inkarnoituneena sieluna, sinusta sieluna korkeammalla mentaalisella tasolla ja kansasi sielun kanssa. Visualize a greater triangle between Shambhala, hierarchy and humanity. Visualisoi suurempi kolmio Shambhalan, hierarkian ja ihmiskunnan välillä. Aligning with Shambhala, the planetary head center, and Sanat Kumara, our father in Shambhala. Virittäytyen Shambhalaan, planetaariseen pääkeskukseen, ja Sanat Kumaraan, isämme Shambhalassa. And with the planetary heart center hierarchy, which is the greater ashram of Sanat Kumara. Ja sitten planetaariseen sydänkeskukseen, hierarkiaan, joka on Sanat Kumaran suuri ashram. Aligning with the 3 great heads in hierarchy, the Bodhisattva, Manu and Mahachohan. Virittäytyen 3 suureen johtajaan hierarkiassa, Bodhisattvaan, Manuun ja Mahachohaniin. Visualize the 7 ashrams in hierarchy, through which the 7 divine rays are pouring through. Virittäydy 7 hierarkian ashramiin, joiden kautta 7 jumalallista sädettä laskeutuvat läpi. Reaching the planetary throat center humanity, saavuttaen planetaarisen kurkukeskuksen ihmiskunnan, the new group of world servers, initiates, disciples, aspirants, and the women and men of goodwill. Saavuttaen uuden maailman palvelijoiden ryhmän, vihityt oppilaat ja aspirantit, hyvän tahdon miehet ja naiset. Align horizontally with our group members who are now meditating together. Virittäydy nyt ryhmäämme, joka tällä hetkellä mietiskelee yhdessä. And with your triangle ja kolmiosi or triangles, and if they are many, see them in rapid sequence.
ja kolmioihisi, ja jos niitä on monta, näen ne nopeassa rytmissä. Stand in union with the spiritual army of the Christ, the coming one, forming the strong front of light. Seiso yhteydessä Kristuksen henkisessä armeijassa, muodostaen vahvan valon rintama. Demanding that the good and the beautiful and the true will manifest on earth. Vaatien hyvän, kauniin ja toden manifestoitumaan maaplaneetallamme. The Christ, the coming one, has promised to be at present if two or more would gather in his name. Kristus, hän joka tulee, on luvannut, jos 2 tai useampi kokoontuisivat hänen nimensä, siellä hän olisi läsnä. Let us gather in his name. Kokoontukaamme nyt hänen nimensä. We have gathered in your name, Lord Maitreya. Be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. Let us welcome his presence. Toivottakaamme hänen läsnäolonsa tervetulleeksi. Let us respond to the vibrations of the Christ. Vastatkaamme nyt Kristuksen värähtelyihin. Hierarchy and the Christ are looking upon humanity. Who are those who can respond to the vibrations of the future, to the nearing energies of the Lord? Hierarkia ja Kristus katsovat ihmiskuntaan. Ketkä ovat ne, jotka kykenevät vastaamaan tulevaisuuden värähtelyihin? Herramme lähestyviin energioihin. In Christ everything is new. Kristuksessa kaikki on uutta. Be with your fellow human beings, your sisters and brothers, as the Christ our eldest brother is with you. Ole kanssaihmistesi kanssa, sisartesi ja veljesi, kuten Kristus, vanhin velistämme, on sinun kanssasi. Feel your human family, suffering humanity, as the Christ, our eldest brother, feels towards you. Tunne ihmisperhettäsi kohtaan, kärsivää ihmiskuntaa kohtaan, kuten Kristus, vanhin velistämme, tuntee sinua kohtaan. Master D.K. wrote, Mestari D.K. kirjoitti,
He for whom the whole world waits has said that whatsoever shall be asked in his name, and with faith in the response, we'll see it accomplished. Hän, jota koko maailma odottaa, on sanonut, että mitä tahansa pyydetään hänen nimensä vastaukseen uskoen, se tulee tapahtumaan. Let us remember these promises. Muistakaamme nyt nämä lupaukset. And in the name of the Christ, on behalf of humanity, let us ask help for Albania. Kristuksen nimeen ihmiskunnan edustajana pyytäkäämme apua Albanialle. And let us do that in our own words, ja tehkäämme se omin sanoin. Let us call the wisdom of the soul of Albania to descend. Kutsukaamme Albanian sielun viisautta laskeutumaan.
Let us call the angels of restoration and the angels of light for aid for Albania. Kutsukaamme jälleen rakentamisen enkeleitä ja valon enkeleitä apuun Albanialle. Let us ask the purpose of the soul of Albania to be established. Pyytäkäämme Albanian sielun tarkoitusta rakentumaan. And occultly demand that to happen. Ja okkultisesti vaadimme sen tapahtuvaksi. See the Christ, the coming one, in the heart of Albania. Nähkäämme Kristus, hän joka tulee Albanian sydämessä. See the light of the Christ creating an unified, defending and protective wall of light around Albania. Näe Kristuksen valon luovan yhdistyneen, suojaavan ja rakentavan valoseinämän Albanian ympärille. Magnetizing all good and repulsing all negativity and evil actions. Magnetisoiden kaiken hyvän ja torjujen kaiken negatiivisuuden ja pahuuden teot. See the light becoming stronger and expanding, merging and blending with the light of the neighboring countries. Näe valon tulevan vahvemmaksi, kasvavan, yhdistyen ja sulatuen naapurimaiden valon kanssa. And with the light of these following countries ja näiden seuraavien maiden valon kanssa. France, Ranska, Sweden, Ruotsi, Belgium, Belgia, Germany, Saksa, Denmark, Tanska, Holland, Hollanti, Italy, Italia, Norway, Norja, Spain, Espanja, Greece, Kreikka, Turkey, Turkki, Great Britain, Iso-Britannia, Russia, Venäjä, Syria, Syyria, USA, Yhdysvallat, Australia, Australia, Kanada, China, Kiina, Brazil, Brasilia, Mexico, Ukraina, Slovakia, India, Israel, Palestina, Pakistan, Egypt, Afghanistan, Finland, Suomi, Iraq, Iran, Mali, Somalia, Serbia,
Serbia, Switzerland, Sveitsi, Indonesia, Yemen, Bosnia-Herzegovina, Japan, Japani, Nigeria, Nigeria, New Zealand, Uusi-Seelanti, Estonia, Eesti, European Union, EU, Austria, Itävalta, Thailand, Thaimaa, Tibet, South and North Korea, Etelä- ja Pohjois-Korea, Armenia, Nepal, Jordan, Jordania, Saudi Arabia, Libya, Vietnam, Lebanon, Hungary, Poland, Puola, Tanzania, Portugal, Myanmar, Bolivia, Ethiopia, and Cambodia. See the Christ in the heart of every country. Näe Kristus jokaisen maan sydämessä. See his light continuing, growing and finally including the whole planet. Näe hänen valonsa kasvavan ja lopulta täyttävän koko maaplaneetan. Visualize the united effort by hierarchy and by us, new group of world servers, men and women of goodwill and the workers of light. Näe yhdistynyt ponnistelu hierarkian ja meidän taholtamme. Uuden maailmanpalvelijoiden ryhmän, hyvän tahdon naisten ja miesten ja valotyöntekijöiden taholta. Stand in firmness in the circle of working disciples. Seiso järkähtämättömästi työtä tekevien oppilaspiirissä. Asking help, invoking, demanding, and expressing light stronger every single day. Pyytäen apua, kutsuen, vaatien, ilmentäen valoa voimallisemmin joka ainoa päivä. Repulsing evil and holding the light of the coming one. Hajottaen pahuutta ja ylläpitäen hänen, joka tulee valoa. Blessing the country of Albania. Siunaten Albaniaan. And bless all the other countries and the United Nations. Ja siunaa kaikki muut maat ja yhdistyneet kansakunnat. Let us meditate, visualize, invoke and sound the great invocation number 3. Mietiskelkäämme, visualisoikaamme, lausukaamme ja kutsukaamme suuri invokaatio numero 3.
Our deepest gratitude to the Christ for his presence. Syvin kiitoksemme Kristukselle hänen läsnäolostaan. May the peace of Shambhala rest upon Albania. Levätköön Shambhalan rauha Albanian yllä. And upon all the other countries and the United Nations. Ja kaikkien muiden maiden yllä ja yhdistyneiden kansakuntien yllä. We thank you all for your participation and for your presence. Kiitämme teitä kaikkia osallistumisestanne ja läsnäolostanne. So we will continue again tomorrow 5 p.m. GMT. Jatkamme taas huomenna kello 19. And then we have Algeria. Ja vuorossa on Algeria. And now, namaste from Finland ja nyt namaste täältä etelästä.